Oikein hyvää sunnuntai-iltaa ja Jumalan armoa ja rauhaa meille jokaiselle. Olette kaikki tervetulleita tähän elämän lähteelle iltaan. Ja meillä on tulossa hyvä ilta. Meillä on puhumassa tänään Usko Blumendahl. Tervetuloa, Usko. Ja sitten vielä päätteeksi, kun tämä loppuu, niin ilmeisesti on kahvitus. Saa mennä sitten vielä kahveelle. Mutta aloitetaan uhrilaululla, eli lauletaan ja kerätään samalla uhri. Tämän uhrilaulun jälkeen Riitta tulee siunaamaan tämän meidän yhteisen illan ja sitten jatketaan sillä lailla eteenpäin. Laulu on hengellisestä laulukirjasta 243, Kerran Golgatalla. Kerran Golgatalla ristiinnaulittuna Jeesus taisteli tuskissansa. Siksi kaikille hän antaa nyt elämän, jotka turvaavat armoonsa. Tahdon rakastaa ristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa ristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Risti Golgatan on aina horjumaton, turvapaikka niin ihmeellinen. Ristin kautta nyt saan käydä omistamaan osan autuaan taivalliseen. Tahdon rakastaa ristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa ristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Kun mä ristiin vaan katson sieltä aina saan voiman päivittäin, tiedän mä sen. Ristin siunauksen, valon taivaallisen, tahdon viedä mä luo syntisen. Tahdon rakastaa ristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa ristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Ristin kautta käy tie, joka taivaaseen vie, ja se päivittäin valkenee vaan. Vaikka pilkattuna olen maailmassa, Jeesus kerran mun vie kunniaan. Tahdon rakastaa ristiä vaan, ja sen voimasta voittaa mä saan. Tahdon rakastaa ristiä vaan, kunnes kruunun sen vaihtaa mä saan. Jumalan rauhaa teille kaikille.
Noustaanko ylös, ketkä pystymme, niin Jumalan kunniaksi. Kiitos taivaallinen Isä tästä illasta. Kiitos, että me Jeesuksen nimessä saadaan olla koolla tänään ja kiitos, että me saadaan tuntea sun pyhän henkes voima ja läsnäolo, sinun läheisyytesi, Herra, tässä salissa. Kiitos Jeesus. Jos me saamme siunata myöskin siellä netin ääressä olijoita. Anna, Herra, sinun henkesi vallata meidät jokaisen, jotka kuulemme, katselemme, olemme mukana tässä. Jeesus rakas, me ylistämme ja palvomme sinua, meidän Herramme. Jeesus, sinä olet meidän Herramme, sinä olet meidän vapahtajamme, sinä olet tänään meidän vapahtajamme, ei ainoastaan silloin, kun me uskoon tulimme, vaan tänään sinä tahdot vapauttaa meidät henkesi voimalla, Herra. Kiitos, että sinä tahdot nostaa meidät kaiken yläpuolelle, katselemaan asioita sinun näkökulmastasi, Herra. Sieltä, mistä sinä näet meidät. Vaikeuksien, ongelmien, kaiken yläpuolelta, Herra, sinä katselet ja näet ja sinä tunnet ja sinä vastaat. Kiitos, että olet meidän kanssamme. Siunaa todella jokaista kuulijaa, siunaa jokaista, joka täällä laulaa, puhuu, tekee sinun kunniaksesi, Herra. Ja me saadaan siunata tuo kannettu rahalahja. Kiitos, että se saa koitua sinun evankeliumisi eteenpäin menemiseksi, siunaukseksi, sinne minne sinä olet sen tarkoittanut. Kiitos, että sinä olet meidän kanssamme, väkevä Jumala. Sinä puhut meille tänäänkin Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Tähän väliin voisin kertoa teille ensi viikon tapahtumista seurakunnan keskellä. Eli torstaina 27. päivä on sanan ja rukouksen ilta kello 19. Ja sitten sunnuntai 2.3. on ehtoolliskokous, jossa puhuu Esa Hietanen. Siellä on myös pyhäkoulu ja raamis lapsille. Ja sitten on lounas sen ehtoolliskokouksen jälkeen. Ja siellä olisi tarjolla hernekeittoa, leipää ja juustoa ja juomat ja kahvi ja laskiaispulla. Ja koko tämä satsi olisi 10 euroa. Ja sitten tässä lukee vielä, että alle 12-vuotiaat saa sitten syödä ilmaiseksi. Niin säästyy sitten hiihtolomaviikolla ainakin sunnuntaina keittämisestä kotona. Meillä on täällä yksi meille hyvin tuttu mies täällä meidän keskellä, Jyrki Alanko. Ja Jyrki tulee kertomaan meille terveisiä, että mitä hänelle kuuluu. Jumalan armoa ja rauhaa teille kaikille. Ilo nähdä teitä. Ilo pitkästä aikaa olla käymässä tässä Ilmajoen helluntai-seurakunnassa ja siunata teitä koko sydämestäni. Siellä Hämeenlinnastaan asustellaan edelleenkin ja toimin siellä ammattikoulussa talotekniikan lehtorina nyt 4. vuotta. Mutta nyt viimeisinä vuosina olen tehnyt semmoista sisäistä prosessia itseni kanssa ja Jumalani kanssa, että olen siirtynyt evankelis-luterilaisen kirkon jäseneksi ja sitten myöskin olen hakenut sinne pappispaikkaa. Ja Ilmajoen seurakunta kutsui minut tänne papiksi. Aloitan 1.4. Varsinainen pappisvihkimys tapahtuu sitten 18.5. tuolla Lapuan tuomiokirkossa. Julkinen tilaisuus, joten kiitos. Joten sinnekin voin tehdä tervetulleeksi toivottaa, jos haluatte lähteä Lapualla käymään. Mutta joo, tällainen elämäntilanne. Ja olen tosi kiitollinen teille kaikille, kenen kanssa olemme täällä Ilmajoella saaneet yhdessä touhuta ja tehdä työtä ja evankeliumme viedä eteenpäin. Ja pyydän kyllä jäädä teidän esirukouksiin
tämän tulevankin tehtävän tiimoilta, että kun huhtikuussa sitten asetun tänne puoleksi vuodeksi on tämä pesti, joten tässä sitten Ilmajoen raitilla saatetaan sitten tavata ja todennäköisesti tulen käymään täälläkin silloin, tällöin teidän tilaisuuksissa. Mutta tämmöisillä terveisillä esirukoustakin pyytäen ja haluan teitäkin muistaa koko sydämestäni rukouksin, että saadaan yhdessä täällä Ilmajoella viedä evankeliumi eteenpäin ja nähdä, että evankeliumi voittaa ja sana on väkevä keskellämme. Siunausta ihan jokaiselle. Mä ajattelen tätä lähdeasiaa. Ja mä katson Googlesta, että lähde on paikka, jossa pohjavesi virtaa maan pinnalle. Mutta sitten kun puhutaan elämänlähteestä, niin se on paikka, missä taivas koskettaa maata. Se on paikka, missä luotu saa koskettaa Jumalaansa. Se on kohtaamispaikka ensimmäistä kertaa tai 100 kertaa. Ja mä löysin joitakin Raamatun kohtia tähän elämänlähteeseen viitaten. Tässä on esimerkiksi tämmöinen sanalaskun kirja 16 ja 22. Viisaus on viisaalle elämän lähde, tyhmyys tyhmälle rangaistus. Ja sitten on Johanneksen evankeliumissa 5. luku ja 26. jae. Sillä Isä elämän lähde on tehnyt myös pojasta elämän lähteen. Ja vielä Jumalan luona on elämän lähde kaikkea syntiä ja saastaisuutta vastaan. Vanhurskaan suu on elämän lähde kuoleman paulain välttämiseksi. Siitä vedestä, jota Jeesus antaa, tulee meihin lähde, joka kumpuaa ikuiseen elämään. Otetaan tähän taas 2 laulua ja sen jälkeen usko saa jatkaa eteenpäin. Tekisi mieli seistä toistepäin täällä, mutta en parempi kuin se on se sinne päin, teidän kasvoihin päin. Että terveisiä tuolta Kurikasta ja terveisiä sieltä vaimolteni kanssa käski sanoa terveisiä. Hän muistaa tätä tilaisuutta rukouksin. Se on semmoinen mahtava tuki tuolla taustalla. Kun tätä tilaisuutta rupesin sitten miettimään, kun Esa soitti minulle ja sanoi, että voitko tulla tänne elämänlähteelle iltaan, niin mä tuossa kuuntelin tuon sisän elämänlähteistä erilaisia raamatun kohtia ja tuli mieleen, että älä vaan ota niitä mun raamatun kohtia. Että joitakin ajatuksia sieltä alueelta varmaan haluan ottaa, mutta ensin mä haluan laulaa muutaman laulun tässä. Herra, kiitos siitä, että me saadaan kiittää siitä, että sinä olet meidän kanssa täällä. Ja Herra, kiitos siitä, että mä saan, Herra, pyytää siunausta niille ajatuksille, jotka uskon sinulta saaneeni tähän hetkeen. Kiitos siitä, että sinä ymmärrät ja rakastat meitä ja pidät meistä huolta. Jeesuksen nimessä. Amen. Raamattu kohta, joka mulla nousi mieleeni, ei Raamatun paikka, vaan Raamatun kohta. Ja joskus vähän harmittaa, kun jotkut sanoo, että Raamatun paikka, kun minun raamattuni ei ole paikattu, vaan siellä on kohtia. Niin mulla on mieleen psalmi 87, ja mä nyt luen teille tämän Raamatun kohdan ihan sen takia, koska se oli niin jotenkin osuva ja kuuluu varmasti tähän iltaan. Täällä sanotaan tällä tavalla.
Korealaisten psalmi, laulu. Pyhille vuorille perustamassaan kaupunkia, Sionin portteja, Herra rakastaa enemmän kuin Jaakob ja kaikkia muita asuinsijaa. Sinusta puhutaan kunnioittavasti, sinä Jumalan kaupunki Sela. Minä mainitsen tunnistajalleni Rahab ja Baalin, katso Filistealta ja Tyyrosta ja Kuusista minä mainitsen, se on syntynyt siellä. Mutta Sionin sanotaan, joka on syntynyt siellä, hän itse korkea vahvistaa sen. Herra luettelee kirjoitessaan kansat, tämä on syntynyt siellä Sela. Karkeloiden he laulavat, kaikki lähteeni ovat sinussa. Ja varsinkin tuo viimeinen jae, niin mä jotenkin pysähdyn, että karkeloiden. Me niin sanotut helluntalaisethan olemme hyvin tällaisia eläväisiä, niin kuin tekin nyt tunnutte olevan hyvin eläväisiä. Pää ainakin liikkuu ja siellä varmaan netin ääressä voi käsikin heilua, mutta niin siellä sanotaan karkeloiden. No se on, jos nyt oikein ihan vapaasti, niin se on tanssimista ihan suoraan sanoen sitä ja iloa, riemua. Niin sanotaan näin, että kaikki lähteeni ovat sinussa. Ja mä rupesin miettimään, että kun näitä uusia käännöksiä ja vanhoja käännöksiä on, niin minä itse olen lukenut tuo 33 ja 38 käännöstä, jotka on se vanhempi käännös. Niin siellä sanotaan, että veisaten karkeloiden sanotaan, kaikki minun lähteeni ovat sinussa. Tämä 92 käännös sanoo näin, että ja kaikki tanssivat ja laulavat, sinussa ovat minun lähteeni. Ja yksi asia, minkä mä kiinnitin huomioita tässä Raamatun kohdassa, sanotaan, että minun lähteeni, se on niin kuin henkilökohtainen sellainen, että meistä jokainen voi olla henkilökohtaisesti tajuta, että se on minun lähteeni. Ja on helppo Raamattua, niin kuin jos lukee Raamattua sillä, että on se hieno, että tämä on Raamattukohta jollekin muulle. Mutta mä uskon, että Jumala on aina asiaa meille. Ja sen takia Jumala haluaa puhua sinulle tänä iltana, että minä haluan antaa sinulle lähteeni, oman lähteeni, joka toimii varmasti. Toinen Raamatun kohta löytyy sieltä Jesajan profeetan 12 ja 3. Te saatte ilolla ammentaa vettä pelastuksen lähteestä. Ilolla ammentaa. Se on sellainen iloinen hetki. Ja mä sitten rupesin miettimään, että kun tämä ammentaa sana, niin on sellainen sanonta, mä löysin, kuunnelkaa. Ei pidä juoda purosta, jos voi ammentaa lähteestä. Ei pidä juoda purosta, jos voi ammentaa lähteestä. Ja siellä kerrotaan Gideonista, koska Gideon valitsi näitä sotamiehiä sinne sotiin, niin kerrotaan, että he vietiin sinne veden ääreen ja sitten katsottiin, että miten he joivat. Niin siellä kerrottiin, että jotkut oikein ja pani sen koko pärstäkertoimen sinne veteen ja rupesi hörppimään sieltä. Ja sitten toiset ottivat ja kämmenellä näin ammensivat ja joivat. Niin sitten valittiin ne, jotka osasi ammentaa. Niin olen huomannut, että siinä on yksi syy. He olivat oppineet, että he ovat valveina koko aika. He valveivat, mutta kun sä laitat sinne veteen pään, niin eihän sitä tiedä, että vihollinen tulee sieltä ja näkee, että nyt silloin pää vedessä, nyt tullaan vastaan. No tämä on mun versio. Se on ihan tämmöinen oma versio, mutta mä ajattelin, että siinä voi olla vinha perä. No en mä siihen nyt mene enemmän. Mutta tämä ammentaminen, se on kauhoa, lappaa, nostaa pois, kaivaa esiin, ottaa pois kaapia, imeä itseensä, vetää oppia, omaksua. Ja tällä sanoja on paljon samanlaista, se on semmoista ammentamista. Ja siinä täytyy tehdä jotakin työtä sen eteen, kun ruvetaan ammentamaan. Ja esimerkiksi oppilainen on tärkeää ammentaa tietoa eri lähteistä. Täällä on nuoria tällä sivusta. Onko tämä nuoriso-osasto tämä puoli aina sitten täällä? Että se on tämä vasemmalla puolella ja oikealla puolella sitten vähän vanhemmat on. Mutta ainoa olihan sielläkin, ja sori, siellä on myös näitä. Mutta oppilainen on tärkeää ammentaa tietoa eri lähteistä. Totta, että kun ja pitäisi saada oppia, mutta meillä on Raamattu, josta me todella on. Ja sitten toinen, että hän ammensi inspiraationta luonnosta.
En tiedä, kuinka moni teistä on luontoihminen, mutta on niitäkin luontoihminen, että menee ihan sinne luontoon ja inspiroi sieltä ja saa semmoista alkoja. Mä huomannut yhden ammennuspaikan, jos on, että minulla on tämä Raamattu. Mä tässä toissa viikolla, niin vaimo kysyi multa, kun se tuli yläkertaan, että mitä sä teet täällä, katot sä telkkaria? Mä ajattelin, en kato, se on kiinni. Vaan mä luin Raamattua. Kyllä mä sitä telkkariakin katon, turhaa se on kieltää, sitäkin tulee katsottua. Mutta mä ammensin ja mä olin löytänyt yhden Raamatun kohdan niin hyvin, että musta tuntuu, että se on niin, ja sitten mä rupesin sitä tutkimaan ja se hukutti mut siihen sellaiseen mahtavaan. Ja tässä on yksi sellainen niin kuin lähteen, kun Jumalan sanaa rupeat tutkimaan, niin se on pohjaton. Sieltä tulee aina vaan uutta ja voimallista. Kirjasta ammentava tietoa menneistä ajoista. Menneet ajat oli mahtavia ja on mahtavia lukea. Mä olen lukenut sellaista kirjaa kuin Salakuljettaja, tämä veli Andreas. Ja ootteko kukaan lukenut sitä kirjaa? Se on siis niin mahtava kirja, että jos luet sitä, niin mä en ole ihan lopussa vielä, mutta mulla on usko kasvanut. Siis kun mä oon lukenut sitä, niin usko on kasvanut. Mutta on sinne mahtava. Ja esimerkiksi tämä salakuljettajan rukous oli sellainen, että Herra, sinä, joka teit näkevät silmät, niin Herra, sinä voit laittaa ne myös kiinni niin, ettei ihmiset näe. Että Jumala, sinulle ei ole mikään mahdotonta. Ja niin tapahtuu monta kertaa, kun hän meni tuonne Itämaihin, noihin kommunistisiin valtioihin ja vei raamattuja, niin Jumala sokaisi. Mutta se, että jostakin kirjasta, niin siitä tulee, se ei ole minulle oppikirja, mutta se tuo niistä esimerkkejä, mitä Jumala on tehnyt. Ja me voidaan historiasta oppia paljon asioita. Me voidaan oppia paljon, mitä menneitä, ja sen takia meidän tulisi muistaa, että ei ne ole turhia asioita. Minulta kerran kysyttiin, silloin kun mä olin koulupastorina, että Usko, voisitko tulla pitämään tuota raamattutuntia ja kertoa lähetystyössä, mutta älä saarnaa. Ja mä sanoin, että kenelle? No nuoria, että ei sun tarvitse mennä sinne ja saarnaa. Jos on helpottanut, että minä olen, että menkää kaikkeen maailmaan, saarnatkaa evankeliumia kaikille luodulle ja niin edelleen ja niin edelleen. Että se on nyt lähetyskäsky. Että mene ja kerro lähetystyöstä. No minä sitten mietin, että mitä ihmettä mä kerron. No sitten mä rupesin kertomaan esimerkiksi siitä, että mitä tarkoittaa, kun alkaa opiskelemaan vierasta kieltä. Ja mä kerron, että minkälaisia valtavia voittoja. No voi sanoa, että ei nyt ihan valtavia voittoja, valtavia tappioita. Että kun sitä niin kuin teki siellä ja ajattelin, että tätä nyt pitäisi niin kuin jollakin tavalla. Ja mä yritin olla mahdollisimman positiivinen. Ja mä muistan, kun sen tunnin jälkeen mulle tuli sanoma, että olisi mahtavaa, kun sai kuulla totuuden kerrankin lähetystyöstä. En tarkoita sitä, että se olisi ollut negatiivista, vaan positiivista. Ei se välttämättä se aina ole niin helppoa, mutta se on äärettömän siunaavaa. Ja kun ensimmäisen kerran, mä kerron yhden pienen asian. Mä muistan, kun mä yhden kerran sitten, kun mä olin jo vähän aikaa opiskellut, niin sitten mä ymmärsin, kun yksi japanilainen kysyi tällä tavalla, että kodomotatsi vaan ojokini ikimastaka, ymmärsittekö? Minä ymmärsin silloin. Mä sanoin, että mä ymmärsin, miten se sanoi. Niin mä vastasin, että hai hikoki ikimas nee. Niin se sanoi, hikoki? Ja me ollaan Osakassa, jonka minnekään ei voi lentokone laskeutua. Ja ne on 300-400 kilometrin päässä se uimalla, niin ne lapset meni lentokoneella sinne. Mä vastasin sille. Mä ymmärsin, mutta mä vastasin väärin. Niin tiedättekö te, mitä mä ajattelin? Että mä ostan lipun Suomeen ja lähden, että ei tästä tule yhtään mitään. Mutta niiden erehdyksen kanssa, nyt mä tiedän, että juna ei ole hikoki, vaan se on densa. Sen jälkeen mua en ole sitä enää sitten mitenkään sekoittanut. Mutta se, mitä se antoi mulle, niin se näki, että ihmiset on kiinnostuneita, mitä Jumala on voinut tehdä ja mitä Jumala teki. Ja niitäkin on paljon. Ja niitä pitäisi olla. Ja sen takia mä toivon, että me opittaisiin myös kertomaan ihmisille, mitä Jumala on meille tehnyt. Mitä Jumala on meille antanut. Ihmiset on kiinnostuneet siitä, miten sä oot kokenut Jeesuksessa oleminen. Ja nyt mä kuulin justiin tässä, kun joltakin kysytään, kerro, mitä usko sinulle merkitsee. Mitä merkitsee se, että sinä uskot Jeesukseen ja mitä se on saanut aikaan.
Me ammennetaan voimaa perhetaustasta, ammennetaan ystävistä ja niitä heidän seurastaan ja seurakunnasta. Sieltähän me ammennetaan voimaa. Ja se on sitä ammentamista oikeastaan vähän niin kuin kaivamista. Ja välillä ei se välttämättä ihan aina valmistu ja siinä täytyy välillä ymmärtääkin jotakin toista. Ja saatika sitten minua, niin sitä tarvii kanssa aika paljon ymmärtää. Että me tarvitaan sitä lähimmäisen rakkausta. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja on helppo kysyä, että kumpaa on helpompi rakastaa. No en mä nyt siihen halua mennä, mutta kumpikaan on helpompi rakastaa. Ja se on tosi tärkeä asia. Ja Raamatussa siellä Jesajan kirjan 12. luvussa, niin se on niin mahtava tämä, että te saatte ilolla ammentaa. On tapahtunut jotakin mahtavaa, ilolla ammennetaan sieltä. Ja kyllä kun näkee oikein hyvän lähteen ja oikein raikasta vettä, niin se on mahtavaa syö. Mutta Kurikassa tuo vesi taitaa tulla tuolta autiomaasta. Tiedättekö, missä autiomaa on? Se on niin Kauhajoelle päin, niin se tulee sieltä autiomaasta. Ai, se on pyhä paikka varmasti. Ei se kyllä mitenkään autiopaikka ole, mutta se on se maan nimi Autio. Se tulee sieltä ja maan alta. Ja näin ollen tämä ammentaminen, se kuuluu siihen elementtiin. Ja mä sitten mietin, että mitenhän tämä ilta niin kuin menisi mukavasti eteenpäin. Että olisikohan mitään sellaista Raamatun kohtaa, missä puhuttaisiin niin kuin tämmöisestä lähteestä. Niin mulla olisi yksi semmoinen Raamatun kohta, tämä on Johanneksen evankeliumin 4. luku, niin ei tämä nyt kovin pitkä, hetkinen, meillähän nyt ei mitään kiirettä, tässä on 54 jaetta, että jos me jaijaa kerralla käydään läpi tämä, niin siinä on. Mutta tämä on kertomus Jeesuksesta ja samarialaisesta naisesta, onhan siinä kyllä muutakin, mutta varsinkin tämä Raamatun kohta. Niin mua rupesi kiinnostamaan se, me tiedetään, että tässä Raamatun kohdassa kerrotaan siitä, kuinka Jeesus tuli Syykar-nimiselle paikkakunnalle ja Samariaan, ja se tuli kaivolle sinne. Ja kerrotaan, että hän oli kaivolle ja hän istuutui sinne, koska oli matkasta väsynyt. Mutta mä luen muutaman jakeen tästä Raamatusta, tämän ensimmäistä jakeesta, kuunnelkaa. Tämä on Raamattu kansalle käännöksen mukaan. Kun Jeesus sai tietää fariseusten kuulleen, että hän teki opetuslapseksi ja kastoi useampia kuin Johannes. Tosin Jeesus ei itse kastanut, vaan hänen opetuslapsensa. Hän lähti Juudeasta ja meni taas Galileaan. Hänen oli kuljettava Samarian kautta. Hänen oli kuljettava Samarian kautta. Jeesuksella oli yksi sellainen ongelma heti, kun hän alkoi, niin fariseukset. Ja jos nyt käyttäisin semmoista suomalaista sanaa kuin teeskentelijä ja sellainen niin kuin tekopyhä, niin en tiedä kuinka pitkälle te tiedätte, että millä tavalla fariseus toimii. Teidän elämässähän se ei tietysti toimi, mutta jollakin toisessa elämässä, niin näette siinä naapurissa, niin kyllä se oli farisealainen. Mä tiedän, että se voi olla, että te olette niin kuin siitä päässyt selville. Mutta tämä fariseuslaisuus on sellainen asia, että Jeesuskin jo siinä vaiheessa, kun hän alkoi toimia, niin sanotaan, että hän aivan kuin niin väistyi, kun hän oli kuullut, että nämä farisealaiset oli, sanotaan näin, että farisealaiset saivat tietää tai kuulivat, että Jeesus teki enemmän opetuslapsiksi kuin Johannes. Toisin sanoen sillä takana oli kateus. Ja yksi asia, mikä kateus on meille ihmisille valitettava, se on erittäin ikävä asia. Tässä vaiheessa mä muistutan yhdestä sellaisesta ajatuksesta, kun puhutaan rakkaudesta, että mikä on rakkauden vastakohta. Se loppujen lopuksi ei ole viha, vaan se on sellainen välinpitämättömyys. Välinpitämättömyys, joka tuottaa myös vihaa sitten. Jos me emme rakasta ja me olemme vähemmän, niin kuin otetaan minkälaista kantaa, me olemme neutraaleja. Niin se vähän niin kuin kuvaa sitä, että no kyllähän se onhan, tekehän tätä joku muukin. Ja minähän nyt ymmärrän, että tämähän on semmoinen yleinen mielipide. Tänä päivänä tämä on äärettömän vaarallista meidän Suomen maassa. On yleinen mielipide, mutta jos ei niin kuin uskalleta sanoa edes sitä, mitä totuus on. Ja se on sellainen niin kuin riippakivi meillä. Me yritetään selitellä aina asiat paremmin.
Tietysti eihän meidän tarkoitus ole loukata ketään, mutta tuntuu siltä, että me loukkaamme, vaikka me emme haluakaan. Kun me olemme totuuden puolella, niin totuus voi olla joskus aika kovaa. Sillä mielessä, että tämä ihminen ei oikein pysty ottaa vastaan. Mutta Jeesus, sanotaan täältä, Jeesus väisti sieltä ja lähti menemään. Ja sanotaan tässä, että tosin ei Jeesus itse kastanut, vaan hänen opetuslapsensa. Jeesukselle tuli paljon seuraajia ja nämä fariseukset taisivat, että ne on kateellisia. Kateellisia, että kun Jeesus on sellainen ja sellainen. Valtavia. No niin, nyt rupesi jo surisee, rupeaa mun kanssa kilpailemaan tuo surina. Varokaa, Luukkaan evankeliumissa 12 sanotaan, varokaa ja fariseusten hapatusta ja tekopyhyyttä. Sitä pitää niin kuin karttaa. Ja farisealaisuus on se, joka tekee monta kertaa meidän elämämme hengellisesti hyvin niin kuin raskaaksi, kun meidän pitää vetää sellaista määrätynlaista roolia. Jokainenhan osaa roolia vetää. Mä itse olen luonteeltani sellainen iloinen, mutta esimerkiksi seurakuntatyössä on joutunut kokemaan sellaisen, että mä tiedän, että mun pitää käyttäytyä eri tavalla eri tilanteissa. Se ei tarkoita sitä, että mä vedän roolia. Mutta jos mä menen esimerkiksi jonkun ihmisen luo ja hän kertoo, että, että hänen puolisonsa on nukkunut pois, niin enää minä mene sinne käyttäytymään väärin, vaan minä sanon, että otan osaa ja haluan kantaa. Ja ei tämä tarkoita, että me ollaan niin kuin toisille, vaan me ymmärretään sitä. Se ei ole näyttely, se ei ole farisealaisuutta. Mutta se on farisealaisuutta, jos me ollaan jatkuvasti samanlaisia. Ymmärrätte, mitä mä tarkoitan? Me vedetään sellaista roolia ja siitä tulee sitten ihmisestä semmoinen malli, että se on sellainen roolinvetäjä. Jeesus lähti sieltä sinne kulkemaan eteenpäin ja hänen piti mennä Samariaan. Ja kerrotaan, että Jeesus kulki Samarian kautta. Tässä sanotaan näin, että hän oli kuljettava Samarian kautta. Ja juutalaisista ja samarialaisista kerrotaan, että he inhosivat toinen toisiaan. Heillä oli ennakkoluuloja toinen toisiaan kohtaan. Ja mä luken tätä Raamattua, kun mä rupesin kohtaan lukemaan, niin täällä oikein selvästi paljastuu, kun Jeesus myöhemmin, kun hän puhuu tämän naisen kanssa, niin siinä oikein paljastuu sen, että kuinka valtava ero heillä oli ja ajattelutapa oli juutalaisilla ja samarialaisilla. Ja se johtui historiasta, se johtui menneisyydestä, jotka oli tullut ja menneisyyden lasti. Ja mä mietin sitä, että olisikohan Jumalalla jotakin asiaa sinulle ja minulle tänä päivänä siitä, että sinä olet vanhojen ja menneiden kahleissa, jota Jumala haluaa sut vapauttaa. Että sä niin ajattelet, että joku se teki sitä ja sitä. Mä tiedän omasta elämästäni, että kun oli joku asia eräänä kerran, että mä koin, että mun olisi helppo katkeroitua. Mulla olisi helppo niin kuin katkeroitua, että nyt tämä tilanne menee siihen, että niin mä sanoin Jumalalle yksinäisyydessä, että Jumala, mä en tahdo katkeroitua. No, miten mä onnistuin siitä? Mä huomasin sen 5 vuoden kuluttua, että mä en katkeroitunut siitä asiasta. Mutta se ei ollut sen takia, että minä sen tein, vaan Jumala kuuli minun rukoukseni, että minä en tahdo. Niin kuin Jeesus enänä päivänä kysyi opetuslapselta, että tahdotteko tekin mennä pois, niin he sanoivat, että kenen tykö mä menin sinun iankaikkisen elämän sanat. Jeesus kysyy meiltäkin, tahdotko pysyä niissä vanhoissa? Tahdotko siellä ja uida siellä vanhoissa ja välillä semmoisessa itsesäälissä, kun minä olen joutunut kokemaan? On tosiasia, että on vaikeita asioita, joista on vaikea päästä yli. Mutta Jumala haluaa Pyhän Henkensä kautta nostaa meidät yläpuolelle. Mä muistan mun äitini, joka on jo kirkkaudesta, niin mä muistan, kun hän kerran, me oltiin hänen luona siellä Helsingissä, ja äiti kovasti murehti sellaista asiaa, että kun isäni sisko Liisi oli kuollut, niin hän murehti sellaista asiaa, että minä en tarpeeksi kertonut Liisille
Minä en tarpeeksi kertonut Liisille ja hän itki sitä, että minä en tarpeeksi, että pääsikö Liisi kotiin ja taivaaseen. Minä en tiedä. Voi että, mitä minä teen? Minä en kestä tätä. Niin me koko porukalla, meitä taisi olla 3 lasta, menimme äitin luo ja laitoimme kätemme hänen päälleen ja rukoilimme siinä. Ja mä muistan, kun äiti täyttyi Pyhällä Hengellä tulellaan. Ihan voimakkaasti täyttyy Pyhällä. Mä en ole koskaan nähnyt äitini, tai en ole nähnyt, miten voimakkaasti voi ihminen, että hän täyttää. Ja sitten hän nostaa kätensä ylös. Ja mä muistan aina hänen autuaan ilmeen, kun hän nauraa, että halleluja, minä kerron juuri tarpeeksi. Halleluja. Ja oikein ylistää siellä Herraa, että minä kerroin tarpeeksi, että kyllä Liisi on saanut minulta kuulla. Ja Jumala antoi hänen sen mieleensä takaisin. Hän tervehtyi siinä hetkessä, kun Pyhä Henki teki. Ja kun Jumala haluaa myös meidänkin niistä entisistä ongelmista ja entisistä tilanteista, niin hän haluaa meidät yläpuolelle. Pyhä Henki haluaa nostaa sinut yläpuolelle niistä asioista. Kun Raamattu sanoo, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskeutut, niin siinä sanotaan kaikki. Jokainen on tervetullut. Ole sitten elämäntilanne mikä tahansa, olet sitten menneiden muistoissa tai kahleissa, vaan Jumala haluaa, että sinä tulet hänen luokseen. Tulkaa kaikki työtä tekevät, niin minä annan teille erittäin raskaan taakan. Se on se luulojen kirja. Että kyllä tämä on niin raskasta. Se on vähän niin kuin sillä tavalla, niin kuin jollekin oli sanottu, eräs ystäväni tuolta Etelä-Suomesta, kun hän oli mennyt erääseen seurakuntaan, minä en sitä se paikkakuntaa sano, niin olin sanottu, että kuule, tämä seurakunta on niin raskas vetää, että se on niin raskas reki vetää, että sinä näe nyt niin kuin on täytynyt muutkin. Niin tämä veli vastasi, että kuule, nyt teille tuli sellainen veli, että joka istuu siihen rekeen ja te vedätte. Ja sanoi, että hänelle ei koskaan ollut niin helppoa. Voi olla, että hän oli niin hyvä luonne. Mutta se, mitä niin kuin hänelle asennettiin, että kuule, tämä on niin raskasta. Eikö helppo puhua? Kuule, muillakin on ollut vaikeaa, nykyään sullakin on vaikeaa. Ja tätä Jumala ei halua. Ei se tarkoita sitä, että ei meillä olisi vaikeutta. En minäkään, kun on sairauksia käynyt läpi, erilaisia sairauksia, niin en minä voi sanoa, että on se kivaa tai mä nautin tästä. Ei, kyllä se on ollut omia kahleita, mitä on ollut, mutta kaiken yläpuolella on ollut aina Jumala. Silloin kun tämä korona joskus aikaisemmin tuli päälle ja minä pelkäsin kaikkia lapsen lapsia, jotka on uskaltanut ottaa lähelleni, koska ajattelin, että jos saikka hyppää jostakin ja tarttuu. Mä muistan, kun me oltiin mettässä, äsken mä luin, että luonnosta voidaan inspirointia saada. Mä muistan, että me oltiin kävelemässä Mirjan kanssa, mentiin semmoista metsäpolkua. Niin yhtäkkiä mä kuulin selvästi näillä korvilla, kun joku huusi meille, minä olen kaiken yläpuolella. Minä hallitsen tätä kaikkia. Ja mä tajusin, että Jumala huutaa minulle. Mä sanoin Mirjalle, että kuuliko se? Mä sanoin, että en mä kuullut kuin metsähuminaa. Ihan selvästi Jumala sanoi, niin ensimmäinen mänty, kun tuli vastaan, niin meillä oli halauskohtaus. Ja se mänty vaan seisoi, mutta mä halasin sitä. Kiitos Jumala. Ja sen jälkeen se pelko meni pois. Sen jälkeen mä uskalsin ottaa lapsenlapset syliin jälleen. Ja se tuntui kuulkaa mahtavalta, että se pelko niin kuin putosi pois, kun Jumala sanoi, että minä hallitsen tätä kaikkea. Jumala on antanut tällaisen lupauksen meille. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät, niin minä annan teille levon. Ja kun lukee näitä Raamatun kohtia, Jeesuksen oli kuljettava siis Samarian kautta. Ja sen takia tämä tilanne, että hän meni sinne, niin tosissaan oli sellainen, että koska Jeesus oli juutalainen, ja kun hän meni sinne, niin samarilaisetkin ihmetteli. Ja nyt kun tätä Raamattua lukee eteenpäin ja näitä jakeita, niin mä otan täältä yhden rakeen, tämän naisen, että täällä sanotaan näin, että jakeessa 9. Samarialainen nainen sanoi hänelle, kuinka sinä, joka olet juutalainen, voit pyytää juotavaa minulta samarialaiselta naiselta? Juutalaiset eivät nimittäin ole missään tekemisissä samarilaisten kanssa. Mä rupesin miettimään, että olisikohan meillä tällaisia tilanteita. Olisiko meillä, että mä nyt
mä kartan sitä ihmistä. Mä kartan sitä. On totta, että pahaa pitää karttaa. Mutta joskus tuntuu siltä, että olisi ihan vaan hyvä joskus, niin kuin, että annat siunaamaan sitä ihmistä. Nimittäin sinä voit muuttua. Huomatkaa, sinä voit muuttua. Ei se tarkoita, että se toinen muuttuu, vaan sinä muutut. Hyvänen aika, se onkin jo paljon lempeämpi se toinen. Mä muistan joskus kauan aikaa sitten eräs sisko tuli mun luo ja sanoi näin, että mä en ihmettelen, kun se yksi ihminen, se ei tervehdikään mua. Niin mä oon kysynyt, että tervehdit sä sitä? En tervehdi, se on niin ylpeä se ihminen. Että minä en tervehdi, kun se ei tervehdi mua ollenkaan. Ja mä sitten menen ja mä olin silloin vielä nuori ja mä en oikein tajunnut sitä, että miten mä olisin tästä jätä. Ja me taas rukoiltiin. Ja taas seuraavana päivänä se tuli, taas seuraavana viikolla tuli kuule, että ei se ole parannut, vaikka kuinka ollaan rukoiltu. No onko sä rukoillut? Oo, mä rukoilun, mutta se on niin ylpeä, että ei voi. Ja sitten mä ollekin tavallaan niin kuin jotakin, tiedättekö, kun lamppu syttyy, niin se on semmoinen, hei. Mä sanoin sille, että kuule, olisikohan mahdollista, että jos sä menisit puhumaan sille, minä en mene. Se oli ensimmäistä, minä en mene. Se oli niin kuin, että minä en mene. Se on niin ylpeä ihminen. No mä sitä rukoillaan, että Jumala antaa sulle voimaa, että sä meet sille. Ja me sitten rukoiltiin ja taas rukoiltiin, niin 3-4 viikkoa siitä, niin sitten tuo sisko tulee mun luo ja se kävelee keskikäytävää pitkin. Se on 10 senttiä ilmassa, kun se tulee. Tiedätkö, Usko, arva mitä on tapahtunut? Mä ajattelin, että oli varmaan hyvä saarna, mitä mä puhuin. Tai se mä ajattelin, en mä sanonut ääneen. Niin sanoin, että kuule, ei se ollutkaan mulle katkera. Se kaikki oli mun katsekannassani. Se oli ihmetellyt, miksi mä en tervehdi sitä. Siis toisin sanoen, hän itse kantoi sitä asiaa. Eikö ole muuten kumma juttu, että me niin ajatellaan, että se on toisen syy. Toisen syy. Ja sielunvihollisen taktiikka on se, että se aina vierittää sen syyn toisen niskoille. Kuka on syyllinen? Opetuslapset kysyivät eräänä päivänä, että kuka teki syntiä, tämäkö vai hänen vanhempansa, että hänen piti sokean syntyä. Kuka teki syntiä? Se, että me haetaan syyllistä. Mulla on monta kokemusta sellaista tilanteesta, tai muutama kokemus, että kun ihmiset hakee syyllistä, minä teen itse samoin. On helppo esimerkiksi omaa puolisoa syydittää, jos ei oikein mene. Se on kaikkein helpoin sitä. Kun toi olisi erilainen, niin sitten mä selvisin. Mutta kun sitten on vähän aika hiljaa, että jos mä nyt kerrankin pyytäisin anteeksi ja selvittäisin sitä asiaa. Mutta sitten on sitä, että on syyllinen. Sielunvihollinen on syyllinen. Se pyrkii koko aika syyllistämään. Ja älä elä tällaisessa syyllisyyden taakassa. Hän on tullut vapauttamaan. Ja niin kuin tuo Raamatun kohta, mikä mä muutin vähän, niin sanotaan, että hän antaa teille levon. Ja lepohan on sellainen, Matteuksen evankeliumin 11 ja 28, hän antaa, tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät raskautut taakkojen kantajat, minä annan teille levon. Hän on luvannut antaa ja hän tekee se. Mielenkiintoinen sellainen asia, joka meidän täytyisi huomata, että hän tekee sen ja antaa sulle. Ei se siis olekaan meidän ponnistusta, vaan meidän tehtävä on ammentaa. Ottaa se vastaan. Hyvän makusta. Mulla on muuten taktiikka yöllä vähän, kun mulla vähän kuivuu suu, niin kun mä käyn jossain paikassa, niin mä tuon siellä, niin mä otan vettä kämmenelle ja tällä purskutaan, että lähtee niin kuin kuivua toi suu pois. Mä ihan näin, ja mä yhtä mietin, että tämä on ammentamista. Voisinhan mä siinä mennä siihen raanan ääreen. Mutta mä ammennan siitä. Jumala haluaa, että sä ammennat voimaa hänelle tuosta Raamatusta. Otat sitä itsellesi ja ammennat, kiitos Jumalalle. Ja se on oikeastaan meidän asenteestamme kiinni. Miten sä asennoidut siihen? Siellä kerrotaan tosissaan Luukkaan evankeliumissa, että opetuslapset, kun heitä otettu vastaan sinne jostain paikassa, niin Jeesus, ne opetus 2 Johannes, nämä ukkosenjuunian pojat, niin ne sieltä tahdottaa, että tuli lankeaa. Eikö se olisi mahtava juttu? Tuli lankeaa. Ja kyllä tämän Ilmajoen päälle pitäisi tulta ja tappuraa laittaa ja koko Suomen päälle. Oikein paukauta, oikein kunnolla. Ja jos nyt vähän tulee haavoittuneita, niin ei se mitään pääasiata toimi.
Mutta Jumalalla on oma taktiikka. Hänen taktiikkansa on se rakkaus. Hänen taktiinsa on rakkaus, ja rakkaus muuttaa vain. Ei se, että me niinku sillä tavalla vihan purkaessa, että nyt pitäisi tapaa. Kyllä minä toivon, niin koulumaailmassa, niin Suomessa ja erilaisten päättäjienkin taholla, että ravistanut ihmeessä Jumala. Mutta se ei tarkoita sitä, että mä oon niin kuin välinpitämätön, vaan se on sitä, että mä haluan rukoilla, että rauha, rakkaus alkaa voimaan. Ja on se, kuulkaa, semmoinen ihminen, joka on oikein rakasta ja on semmoinen lempeä, niin se on loppuus aika ärsyttävä, eikö olekin? Ei se hermostu ollenkaan ja se vaan hymyilee, että on se, ai jaa, nyt jo vettä tulee, no kiitos Herralle tulee vettä. Ja nyt on niin liukkaat pihatkin, niin kiitos Herralle, mutta onneksi on hyvä talomies, joka laittaa hiekkaa sinne. Oi, tuli positiivinen puoli siihen väliin. Että voisi niin kuin, ajattele, että me niin kuin helposti ihan käytännön elämässämme sorrumme sellaiseen niin kuin kiittämättömyyteen. Tyytymättömyys vaivaama. Ja sitten me ihmettelemme, että miksi meidän hengellinen elämä on niin kuivaa. Mä oon opetellut tätä itsekin ja haluan opetella edelleen, että todella minusta hohtaisi, mihin tahansa mä menen, että hyvänä aika, miten se on niin rauhallinen ja miten se on niin iloinen. Silloin kun mulla oli erittäin vaikea, nyt voin kertoakin, mä oon eturauhassyövän käynyt läpi, en tiedä onko se kunnossa, sitä mä en tiedä, mutta ensimmäisenä kuulin sanan syöpä, niin mä ajattelin, että nyt loppuu uskon elämä. Ja mä sanonkin eräänä veljelle, että mä pyydän Jumalalta rukoile, että multa ei otettaisi iloa pois. Ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Ilo Herrassa, hänessä meillä on väkevyys. Ei niinkään siinä, että mä teeskentelen iloista, vaan se on olotila, joka kestää, kun taistelut on. Mä olen nähnyt sellaisia ihmisiä, jotka on kovin sairaita. Esimerkiksi Seinäjoella oli eräs sisko, en tiedä elääkö hän, mutta hän oli niin tyytyväinen, vaikka hän oli monta sairausta, että joskus ajattelin, että voiko tämä olla totta. Että miksi siitä huokuu, niin sanoi, että on niin ihanaa, kun Jeesus on mun sydämessäni. Jeesus, mä omistan Jeesuksen kaiken näiden kivujen ja taakkojenkin keskellä. Kun näitä Raamatun kohtia katsoo, niin sanotaan sitten niin kerrotaan tästä, kun Jeesus oli siellä kaivolla, hän oli väsynyt, niin sanotaan tästä naisesta näin, että eräs nainen, samarilainen nainen, eräs ilmajoukilainen helluntaiseurakunnan tai kylässä käyvä pastori tai vieras tuli eräänä päivänä sinne. Niin Jeesus alkaa keskustelemaan tuon naisen kanssa hänen omasta elämästä ja elämäntilanteista. Ei menty kovin kauaksi ja alettu puhumaan kauniita asioita. Ootko sus miettinyt, onko tänään satanut vettä? Onko tänä päivänä, miten teille siellä Samarian kaupungissa, onko kovin pölystä? Ootko viime aikoina saanut uuden pölyimurin? Vai onko asiat, miten on, minkälainen tilanne sinulla? No nämä on hienoja asioita, eikö olekin? Ne on ihan tärkeitä asioita. Varsinkin niistä asioista, me ollaan tuon Heikimäen Paulin kanssa pidettiin niitä armolahjoja tuolla ja oltiin tuolla Kalajoella niistä pitämässä. Niin eräs sisar tulee sen jälkeen mulle ilmoittamaan, että hän tietää mikä armolahja hänellä on. Mä sitä kiitos Jumalalle, mä kysyin mikä, että hänellä on siivoojan armolahja. Mä katsoin 2 kertaa sitä siskoa, mä ajattelin, että kuka ihmeessä tykkää siivota? Kuinka moni velistä tykkää siivosta, nostaa käden yli? Yksi löytyi täältä, hyvä juttu. Minä olen kyllä ihan toista maata. Sisarista viitti kysyä, jokainen nostaa tietysti kätensä pystyy. Mutta se sisko oli kokenut, ei niinkään sitä, että hän on kokenut, että Jumala oli annattanut hänelle jonkun taidon tehdä jotakin. Ja kun Jeesus keskustelee tämän naisen kanssa, niin siinä armolahjat toimii, koska Jeesus alkaa puhumaan, 5 miestä sinulla on ollut. Ja sekin mies, mikä sinulla on, ei ole sinun mies. Siinä sanoit totuuden. Jeesus tiesi kaiken. Ja tässä on mielenkiintoinen asia. Jeesus tietää kaiken sinusta ja minusta. Meillä on ihan turha yrittää peittää. Jeesus tietää jokaisen asian. Ja tämä on minusta niin mahtavaa, kun mä palaan uudelleen, kun Jeesus sanoo, että ja tulkaa kaikki minun tyköni. Kyllähän Jeesus tietää, ja Raamattu sanoo, että Jumala tietää, että me olemme tomua.
On se mutta aika hieno juttu, terve Tomut. Joo, anteeksi, nyt mä näin voimakkaasti sanon, mutta jokainen on tomua vain. Jumala tietää, mitä tekoa me olemme, mutta kaiken tämän hän antaa suuren pyhän hengen armon meille. Siellä sanotaan apostolisten 1.8, vaan kun pyhä henki tulee, niin te saatte voiman. Te saatte voiman ja te tulette olemaan. Pyhä henki laittaa sinut liikkeelle, laittaa sinut, ei niinkään, että sinä olisit valtavasti opiskellut ja on hyvä opiskella ja on teologiaa lukenut, on erittäin hyvä asia, ei ole kysymys siitä. Mutta mä monta kertaa ajatellaan, että kun mä sitten saan tätä ja sitten saan tätä, niin sitten mä teen. Muistan erään sisaren kirjoituksen kauan aikaa sitten ristivoitossa, kun hän sanoi tällä tavalla, että kun monet kysymät ja sanovat, että kun minulla ei mitään sellaista, että kun mulla ei ole sitä ja sitä, niin tämä sisko sanoi, että minä olen alkanut tekemään sitä, mitä minä olen ymmärtänyt. Ei se sen vaikeampaa ole. Esimerkiksi kun tämä nainen, niin hän tiesi, että hänen täytyy tulla kaivolle hakemaan vettä. Ja kun tässä sanotaan, että oli noin 6. hetki, noin puolella päivää. Miksi hän tuli sinne niin silloin? Sen takia, koska hän tiesi, että kaikki tiesivät hänen elämänsä historian. Yleensä aamulla ja illalla käytiin vettä hakemassa, mutta hän tulee puolen päivän aikaa hakemaan vettä, jotta hän saa olla siellä yksi. Eräs nainen tuli, mutta siellä oli Jeesus. Siellä oli Jeesus, jonka hän kohdata. Sai Jeesuksen kohdata. Kiitos Jumalalle. Jeesus oli hänen lähelleen siellä. Ja tänäkin iltana Jeesus on sinua lähellä. Hän on sinua lähellä ja hän haluaa antaa sinulle jotakin sellaista, mitä sinä voit muille kertoa. Ja kun tämä nainen saa kuulla tästä asiasta, voit kotona lukea tätä Raamatun kohtaa, niin siellä sanotaan jakeessa 28, luen tästä näin, mitä tämä nainen sanoi. Silloin nainen jätti vesiruukkunsa, riensi kaupunkiin ja sanoi ihmisille. Mä pysähdyin miettimään, että on se merkillinen, kun hän lähti vettä hakemaan ja sitten hän jätti sen vesiruukun sinne. No pieni yksityiskohta. Se oli niin riemussa, että olkoon vedet. Olkoon, mulla on kaikkein tärkeimpää kerrottavaa. Oli mies, joka kertoi kaikki, nimittäin tässä on, tulkaa katsomaan miestä, joka on kertonut minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Ei kai hän vain ole Kristus. Niin, eikö hän vain olekaan Kristus, että ehkä tässä on hieno juttu. Niin ihmiset lähtivät kaupungista ja tulivat Jeesuksen luokse. Ja otte merkille panta, kun Jumalan henki alkoi toimimaan. Jumala paljasti tälle naiselle totuuden, ja tuo nainen ymmärsi, ettei häntä tuomittu. Niin hän lähti heti kertomaan, että täällä on mies, joka kertoo totuuden, tulkaa kuuntelemaan. Mä mietin itsekseni, tämä on nyt mun mielikuvitus hyvä rikas, niin mä ajattelin, että kun hän kertoo näin, niin tulkaa, että hän kertoo kaiken totuuden, niin kai se joukossa joku, että en uskalla mennä, jos se kertoo mustakin totuuden vielä. Hyvä, niin kamala juttu, se näkee. Nyt paljastuu mun viimeisetkin totuuden. Mutta se oli niin voimakas sen sanoma, tuo minkä hän kertoo, että on olemassa henkilö. Ja sitten kun hän sanoi, ei kai se vain liene Kristus. Kristus, meidän vapahtajamme. Jotakin ihmeellistä tapahtui tuossa naisessa. Myöhemmin kerrotaan, että jotka tulivat sinne kaupunkiin ja sanotaan, että emme enää usko mitä sinä sanot, vaan kun me olemme itse kuulleet. Sillä maistanut, kokenut olen, tosi se on. Vain usko Jeesukseen, kun itse sen saa kokea, niin sitten tietää, mitä se on. Minulta kerran kysyi minun ystäväni tai läheinen, kysyi tällä tavalla, että usko, miten sä aina keksit kertomista siitä Jeesuksesta? Niin mä sanoin, että mulla on semmoinen mietintämyssy kotona, että mä kohtulee. Ei, mä vaan sanoin, että kuule, mulla on tämmöinen kirja kuin Raamattu. Täällä on niin paljon, enkä ole vielä ammentanut, kun vuonna 1980 lähdin evankeliumin työhön, niin en ole vieläkään ammentanut tätä tyhjiä. Aina vaan löytyy. Jos tämä ei ole lähde, niin mikä sitten on lähde? Jos Raamattu, Jumalan sana ei ole lähde, niin mikä sitten on lähde? Miksi enää sinä? Oletko sinä sitten oppinut tai teologisesti koulutettu, niin miksi enää ajattelet, että kun minusta ei ole? Kyllä sinusta on. Lue Raamattu ja sitten kun olet lukenut Raamattu, niin voit mennä sille naapurille, että kuule, Raamattu sanoo näin.
Sinun ei tarvitse ajatella, että sinä sanoit. Kun mulle kerran eräs sisko sanoi, että kun en mä tiedä, mitä mä sanon, mä sanon, lue Raamattua. Niin hän alkoi sitten todistaa niin, että hän luki Raamattua. Ja kuulkaa, eikö mä voisi pitää joskus sellainen kokouskin, missä luetaan vaan Raamattu, niin jäisi nämä omat sanat pois. Mä uskon, että Jumala haluaa puhua sinulle ja käyttää sinua siellä, missä sinä olet. Ja varsinkin nyt lapsille ja lapsenlapsille on äärettömän tärkeää lukea sanaa, Jumalan sanaa. Kiitos Jumalalle, että me ollaan paljon kuultu hyviä uutisia siitä, kuinka nuoret on alkanut heräämään. Nuoret miehet ja nuoret naiset ja sisaret ja nuoret siskot ja tytöt ja pojat ovat alkaneet heräämään. Eräskin sisko tuolla kulkee koululla, hyvin tuttu minulle, eräs lapsenlapsista, niin hän kulkee sellainen paita takana, missä lukee, että Jesus loves you. Tuolla oikein isolla kirjaimella. Sanoin, että tämä on niin mukava paita. Pitää sitä siellä, eikä häpeä ollenkaan. Kiitos Jumalalle. Tämä, mikä mulla on, tässä on tämä risti. Mä laitoin siihen tarkoituksella tähän päälle, koska mä ajattelin, että mä lopussa kerron tästä. Nimittäin mä olin uimahallissa ja mä puhun nyt rististä ja oon hiljaa nyt sinä siellä mikrofoni. No niin, nyt odotetaan. Ei, älkää koske, ne on niin sähköisiä nuo pojat tuolla. Mä sitten tämän ristin laiton kaulaan, niin eräs mies katsoi, että oot sä jonkunlainen hengenmies. Mä sanoin, että joo, mä oon pastorina ollut jo monta vuotta, niin se alkoi sanoa, että hän on näitä hengen asioita miettinyt. Mä ajattelin, että mikä ihme hengen asioita, että henkisyyttä. Mä sanoin, että tämä on mulle elon merkki. Mä elän tänä päivänä. Ja mä muistan aina sellaisia aikoja, että kun ristissä puhutaan, niin mä muistan, kun mä Helsingissä olin lähijunassa ja mä valmistelin tekstiä siellä lähijunassa, vastakkain penkit on siinä. Ja mulla oli tällainen raamattu, missä on myös tässäkin risti. Niin mä avasin laukkuni ja otin sen raamatun esille. Ja siinä oli lähellä, meitä oli kaikkiaan semmoinen 4 ihmistä siinä, mutta kohta mä olin ihan yksin siinä. Ne luuli, että nyt se rupeaa saarnaamaan. Mä rupesin lukemaan raamattua. Mutta mikä se merkit on? Risti erottaa. Se erottaa tästä maailmasta. Ja se karkoittaa sellaisen, joka ei kestä ristin sanomaa. Ristin sanoma on se, että sinua rakastetaan tänäkin päivänä. Painetaan päämme rukoukseen. Herra, kiitos siitä, että sinä tunnet meidät, Herra. Sinä tiedät, mitä tekoa me olemme. Herra, kiitos siitä, että sinä, Herra Jeesus rakas, haluat antaa virvoituksen meille. Niin kuin psalmissa siellä 23 ja 2 sanotaan, että hän virvoittaa minun sieluni ja ohjaa minun oikealle tielle nimensä tähden. Herra, kiitos siitä, että sinä haluat virvoittaa meidän sielumme ja koskettaa meitä. Herra, kiitos siitä, että sinä Pyhä Henkesi kautta olet täällä. Herra, kiitos siitä, että sinä, Herra, armossasi ilmestyt ja kosketat meitä, Herra. Kiitos kaikesta hyvästä rakkaudestasi, jota sinä meitä kohtaan olet, Herra. Niin täällä rukoushuoneella kuin siellä netin ääressä, Herra, sinä tiedät ja tunnet. Herra, sinulla ei ole välimatkoja, sinulla ei ole aikaeroja, vaan sinä tällä hetkellä Pyhän Henkesi kautta kosketat, Jeesus rakas. Sinä annat taivaasta koskettavan voiman, Herra, meidän yllemme, missä me sitten olemmekin tänä päivänä ja tänä hetkenä. Kiitos rakkaudestasi, Herra. Kiitos voimastasi. Kiitos kaikesta siitä, mitä sinä olet, Herra. Kiitos siitä, että me saamme tänä hetkenä kokea, että taivas on lähellä ja taivas on meidän kanssamme täällä, Herra. Kiitos siitä, että sinä, Herra, todella siunaamalla siunaat, Herra. Kosketat, Herra. Anna Ilmajoen helluntai-seurakunta kokee, Herra, Pyhän Hengen hoitoa. Ja Herra, kiitos siitä, että koko, Herra, paikkakunnan seurakuntia siunaat, Herra. Herra, niin myös tätä luterilaista seurakuntaa, Herra, ja kaikkia kristittyjä tällä paikkakunnalla.
paikkakunnalla. Laske väkevä siunauksesi tämän paikkakunnan ylle, Herra. Sinä olet tekemässä jotakin ihmeellistä tämän paikkakunnan kohdalla, Herra. Kiitos siitä, että me saamme kiittää voitoista, Herra, Pohjanmaan alueella, Herra. Siunaat Kurikan alueella ja Jurvassa, Herra Jeesus rakas. Kiitos siitä, että siunaat Jalasjärvellä, Herra, ja siunaat Seinäjoella, Herra. Kiitos siitä, että me saamme siunata vasemmalle ja oikealle, eteen ja taakse, Herra. Kiitos siitä, että me saamme olla siunauksen lähteenä, Herra. Kiitos siitä, että kaikki sinussa on, Herra, meidän lähteemme on sinussa, Herra. Kiitos siitä, että jäät siunaamaan olemaan meidän kanssa. Ketä saamme muistaa rukouksin tänä iltahetkenä? Herra näkee, täällä on useita käsiä. Kiitos Jumalalle. Herra, kiitos siitä, että sä näet nämä ystävät, jotka kätensä kohottivat. Herra, mä sinun palvelijana tällä hetkellä haluan julistaa Jeesuksen Kristuksen maahanvuotaneen veren kautta. Me saamme julistaa vapautusta näille ystäville. Kiitos siitä, että sinä teet ihmeen heidän kohdalleen, Herra. Niin kuin tuo nainen tuli sinne kaivolle lähteelle ammentamaan, niin hän sai ammentaa elämän virrasta Jeesuksesta Kristuksesta valtavaa voimaa ja totuutta omaan elämään. Herra, kiitos siitä, että näidenkin ystävien ylle sinä lasket, Herra, totuuden ja väkevän voiman, Herra. Kiitos siitä, että jäät siunaamaan meitä, Herra. Ja kun jos meille, Herra, loppuhetken suot, niin ilmesty sinä pyhän henkesi kautta, Herra. Anna, Herra, oikein täyttymys, Herra, tulla meidän yllemme, Herra. Täytä pyhällä hengellä tulella. Kiitos siitä, Herra, mitä sinä teet. Ja jakelet, Herra, mitä armolahjoja seurakunnan keskelle, Herra. Kiitos siitä, että armolahjojen Herra, omistajat uskaltavat olla esille, Herra Jeesus rakas. Kiitos siitä pyhän hengen läsnäolosta tänäkin iltana Jeesuksen nimessä. Aamen, halleluja, Jeesus rakas. Aamen. Pitää tehdä. Mua itseäni hämmentää se vähän, että tässä, siis me tiedetään, että pyhä henki, valkoinen kyyhkynen on niin kuin pyhän hengen vertauskuva. Mutta mua hämmensi, kun mä yritin arvioida itse tätä, niin siinä oli useampi valkoinen kyyhkynen. Mutta niillä kyyhkysillä oli nokassaan jotakin. Ja se ajatus oli, että Jumala haluaa monelle antaa täällä lahjoja. Kiitos Usko sanasta ja lauluista. Ja Emilia laulaa meille vielä yhden laulun ja sitten voidaan vielä yhdessä siunata tuo kahvipöytä. Ja sitten me päättelemme ja me menemme kahville, mutta mä haluan jättää teille yhden Raamatun kohdan. Psalmista 46 ja jae 11. Lakatkaa te huolehtimasta, tietäkää, että minä olen Jumala, kaikkia kansoja mahtavempi, korkein koko maailmassa. Amen.